No niin, minä kuulin, että on tällaiset erityisen tuen verkko-opinnot. Ja sitten teillä on tämmöinen moduuli kuin moniammatillinen yhteistyö ja verkostot. Mistä tässä on kyse? No tässä on kyse, ensinnäkin tämä kuuluu parasta osaamista verkostohankkeen verkkokurssiin, erityisen tuen verkko-opinnot. Ja tällä moduulilla moniammatillinen yhteistyö ja verkostot, tässä on kysymys siitä, että tälle kurssille osallistuvat opettajat ottaisi haltuun muutamia käsitteitä, moniammatillisuus, monialaisuus ja verkostot. Ja sitten määrittelis omassa organisaatiossa ne sisäiset ja ulkoiset verkostot, kyllä, mitä omassa työssään tarvitsee. Ja oivaltaisi sen moniammatillisen yhteistyön tärkeyden opettajan työssä. Kyllä. Niin, ja sitten tietysti, kun tämä voi olla myös opetus- ja ohjaushenkilöstölle, ihan kaikillekin, jotka on tästä kiinnostuneita, ja tämä on niinku tätä päivää. Et ole ehkä huomannut, että tämä moniammatillinen yhteistyö on niin todella tärkeää vastuun jakamisessa ja tavassa toimia. Ja joskus on näin, että noin saadaan aikaiseksi enemmän, kun osaaminen yhdistetään ja sit sitä jaetaan ehkä vähän uusillakin tavoilla. Joo, tätä mä just mietin, että miksi se moniammatillisuus sitten on niin tärkeää, mutta oliko tämä se pointti, että siinä tuon 1+1 on sitten enemmän kuin 2, kun tehdään moniammatillinen tiimi. Kyllä, kyllä. Kyllä. Niin me ainakin ollaan huomattu. Joo, ja ihan omassa työssään huomaa sen, että ei oikeastaan opettajan työtä olekaan hyvä tehdä yksin. Ja erityisesti sitten teille, ketkä olette miettimässä tälle kurssille osallistumista, niin teidän työssä erityisesti on tosi tärkeää se moniammatillisuus, monitoimijaisuus. Opettajan työ on niin moninaista tänä päivänä, että siihen tarvitaan muita mukaan. Ja opiskelijoiden kanssa työskentely on melko haasteellista. Ja erityisesti kun puhutaan erityisen tuen opiskelijoista. No mitä niistä verkostoista voi oppia? Mitä mä opin täällä, mitä mä en tiedä ennestään verkostoista? Siinä voi varmaan oppia se, tai just semmoista niinku taustaa ja teoriaa, että ehkä myös analysoida sitä verkostotyötä, että mitkä verkostot on tärkeitä ja tarpeellisia, onko jotain verkostoja, mihin ei tarvitse osallistua. Sitä voi niinku miettiä omassa työssään tämmöisenä verkostokarttana, että mikä on se sisäinen verkosto, joka löytyy oppilaitoksessa, mutta näin aikoina ei välttämättä sillä enää pärjää, vaan pitää mennä organisaation ulkopuolelle ja etsiä sieltä sitä niitä ulkoisia verkostoja, mutta niin kuin analysoida verkostojen toimivuutta ja arvioida niitä vanhoja ja oikeastaan hankkia ja luoda uusia. Joo. Ja sitten tässä tuodaan esille myös se opiskelijan rooli, opiskelijan asema ja halutaan sitten vahvistaa opiskelijan toimijuutta ja osallisuutta myös, koska verkostotyötä kun tehdään esimerkiksi opiskeluhuollon kanssa sisäisissä tai ulkoisissa verkostoissa ja miksei sitä kollegiaalista yhteistyötä myös, niin keskiössä on yleisen minun opiskelija. Ja miten hänen toimijuutta ja osallisuutta vahvistetaan ja miten hän tulisi kuulluksi. Se on myös erittäin tärkeää tässä verkostoissa toimimisessa. No miten tämä opiskelu sitten tapahtuu näin konkreettisesti? No näinä aikoina niin se tapahtuu pääsääntöisesti verkossa Digma-oppimisympäristössä, tai se on se, mihinkä nämä kaikki, missä on materiaalia tähän liittyen, mihinkä nämä tuotokset tuodaan mitä tekee. Mutta emme kuitenkaan ajattele, että kaikkea voi tehdä verkossa, vaan ne tehtävät, mitä me ollaan laadittu tähän, niin ne osallistaa sitä opettajaa, sitä oppilaitoksen moniammatillista yhteistyötä kaikkineenkin ja just niitä oman oppilaitoksen ja organisaation verkostoja ja myös ulkoisia verkostoja. Eli se oppimisympäristö on oikeastaan koko oppilaitos ja organisaation maailma. Voi jestas, kuulostaa hienolta. Mutta ne tuotokset
tuodaan tänne. Ei, mutta onko siinä lähitapaamisia? Nyt kun tämä on tämä verkkototeutus, niin ei ole lähitapaamisia. Aha. Mutta verkkokeskusteluja sitten mahdollisesti on. Nimenomaan tällä kurssilla ei ole, mutta tässä parasta osaamista erityisen tuen verkko-opinnoissa muissa moduuleissa saattaa olla verkkokeskusteluja. Eli opiskelu tapahtuu itseohjautuvasti oman aikataulun puitteissa verkossa.